Siitäpä onkin aikaa, kun viimeksi tätä todella monia käänteitä jo tähän asti esille tuonut Kinnaslampi kuunnelemieni sarja jatkoa sai. Ja nyt siis osasta numero 26 luvassa oikein on, kivasti siis, jonka aikana ollaan pääosin Suomen itärajan toisella puolen 2000-luvun alkupuolella, mutta tässä seuraavien useiden 10 minuuttien aikana esillä oleva kuunnelman päätapahtuman paikka ei ole Venäjän federaatio-niminen valtio, vaan sen sijaan vuosituhannen vaihteessa on Valko-Venäjä tehnyt itsestään pinta-alaltaan maailman suurimman valtion käytännössä laukaustakaan ampumatta. Ja tämä hyvinkin toisenlainen Valko-Venäjä on maa, jossa sen nykyäänkin ihan todellinen pääkaupunki Minsk on pääkaupungin asemassa, ja nykyisen itsenäisen Venäjän pääkaupunki Moskova on kakkoskaupungin asemassa. Tämän kuunnelman esille tuomassa vaihtoehtoisaikanassa 2000-luvun alkupuolella ollen samalla tapahtumien keskipiste tässä kuunnelmassa, josta ei erittäin dramaattisia käänteitä tule puuttumaan. Päähenkilönä kuullaan tämän uusimman kuunnelmanimisen tekeleni aikana Katja Kinnaslampi nimistä Vihdin kunnassa syntynyttä ja koulussa lukioon asti siellä käynyttä naista, joka työskentelee syksyn 2001 päivinä Vihdin naapurikaupungin Espoon poliisissa vanhempana konstaapelina, ja jolla on tarkoituksena viettää ihan tavallista kaupunkilomaa Moskovassa, Valko-Venäjän kakkoskaupungissa, mutta hän päättyy aivan yllättäen keskelle kahden todella hurjan tapahtuman ulottuvuuksia, joihin molempiin liittyy Moskovan kadulla liikkeellä olevia ihan tavallisia ihmisiä, mutta kun asioista tarkemmin selvää otetaan, niin asiat ovatkin hyvinkin vieläkin erikoisempia kuin mitä ne vielä ihan aluksi voivat sellaisilta tuntua. Tähän kuunnelmaan olen ottanut vaikutteita näistä kolmesta Ilkka Remeksen romaanista, joissa Venäjää tai sen sukulaiskieliä puhuvia ihmisiä kansalaisuudesta riippumatta aika paljon esillä on, ja kuten arvata ehkä jo saattaa, jännitystä ei tästä kuunnelmasta tule puuttumaan. Räjähdyksiä sekä kuolleen ihmisen ja myös eläimen ruumis, kun esillä on näiden seuraavien 10 minuuttien aikana. Lisäksi tuossa menneen kesän 2021 aikana työstin tämän Venäjä-aiheisen videon, jonka katsominen on ihan suositeltavaa, mikäli haluat ymmärtää paremmin, millainen vaihtoehtona aikajana hyvin sisältörikas sellainen toimii tämän kuulemman taustatarinana. Joten eipä tässä muuta kuin aloitellaan tarinan pyörittämistä kerrassaan mukavasti. Takanaan oli Katjalla hyvin pitkä ja paljon rahaa vienyt soppailupäivä Moskovan monissa liikkeissä, mutta samalla hän oli löytänyt monia ostamisen arvoisia tuotteita tuossa suurkaupungissa, joka vain 2 vuotta aiemmin oli ollut pinta-alaltaan maailman suurimman valtion Venäjän federaation pääkaupunki, joka oli vuosituhannen vaihteessa hävinnyt olemassaolosta sulautuen osaksi Valko-Venäjän tasavaltaa, jollaisen tapahtuminen ei ollut maailmalla itse asiassa kovinkaan suuri yllätys, sillä vuonna 1991 tapahtuneen Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen Venäjän maalla oltiin eletty kaikki 1990-luvun viimeiset 8 vuotta todella syvässä yhteiskunnallisessa ja kuin myös taloudellisessa kriisissä, josta johtuen Katjan melko usein tehtyä käymistä Venäjän mailla 1990-luvun aikana pidettiin monien Katjan ystävien ja tuttavien keskuudessa suorastaan tyhmän rohkeana toimintana. Mutta Katja vähät välitti moisista puheista, hän kun oli aina pitänyt Suomen itänaapurissa käymisestä, jota selitti paljonkin se, että hänen äitinsä puolinen suku, joka Karjalan evakkoja oli toisen maailmansodan päivinä, oli lähtöisin nykyään siis Valko-Venäjään kuuluvan Heinjoen kunnan seudulta Viipurin kaupungin lähettyviltä. Ja eritoten Terijoen kuuluisilla uimarannoilla, joita yleisesti kutsuttiin 30-luvulla Suomen rivieraksi. Hän oli tykännyt käydä uimassa kesälomilla 90-luvun vuosina. Ja nytten siis hieman yli 1,5 vuotta olemassa ollessa uudenlaisessa Valko-Venäjän maassa shoppailulomalla ollut Katja, fyysisesti 167 metriä pitkä ja lyhyet ruskeat hiukset omaava päättäväisen oloinen nainen, oli saapunut Moskovan erittäin hyvin tunnetulle punaiselle torille ostoskassiin ja molemmissa käsissään kantain,
ja samalla kulkiessaan hän saattoi tuntea vahvasti sen, poliisi, kun ammatilta Katja oli, että Moskovassa, Valko-Venäjän kakkoskaupungissa, oltiin panostettu valtiollisen järjestyksen vaihtumisen jälkeen yleisen turvallisuuden ylläpitoon todella vahvalla kädellä. Poliiseja, paikallisittain sanoi miliisejä, näkyi vähän siellä sun täällä, Valko-Venäjän punavihreän lipun ohella, jota oltiin ripoteltu melkein kaikkialle kaupunkiin. Ja myös KGB, Valko-Venäjän salainen poliisi, oli vahvasti läsnä, vaikkei se ollutkaan aivan yhtä julkinen toimija kuin miliisilaitos, josta johtuen Katja tiesi jo muutenkin kokeneena Suomen itänaapurissa matkaa tehneenä, että shoppailulomalla hän oli todellakin nytten ja ongelmiin ei kannattanut joutua. Mutta sitten hänen harmaan pilvinen lomapäivänsä, joka oli ilmansa puolesta samaan aikaan, ei kovinkaan lämmin, mutta ei kylmäkään, sai aika lailla jännittävän käänteen, kun hän huomasi aivan yhtäkkiä, että suurissa määrin ihmisiä alkoi juosta pakoon lähestulkoon vailla selkeää kulkemisen päämäärää punaisen torin laitamilla sijaitsevan metroaseman sisältä ulospäin. Ja suorasanainen pakokauhu valtasi yleisen tunnelman noissa osissa Moskovan suurkaupunkia. Hetken aikaa oltua hämmennyksen tilassa Espoon kaupungin poliisilaitoksen vanhempi konstaapeli Katja Kinnaslampi totesi näin tuleviin toimiinsa liittyen. Pitääpä mennä katsomaan. Hieman hurjalta tilanne näyttää. Miliisi ja ilmeisesti myös KGB ovat jo vahvasti liikkeellä maanalaiseen kohteeseen. Läpeensä pimeä metroasema, sellaiseen siis Katja itsensä vei suuret ostoskassit melkeinpä juosten suuren ihmismassan seassa, kunnes hän oli lopulta kävellyt lipuntarkastuspisteen ohitse ja siirtynyt maan alle vieviin rullaportaisiin, eikä hän nähnyt käytännössä muuta edessään kuin pelkkää pimeää. Mutta koska Katja omi monia sukulaisia ja ystäviä paremman pimeän näön, mutta myös hänellä oli kännykässään taskulampun valo käytettävissään, niin hyvin hän eteensä näki oikein hyvin. Ja hän huomasi sitten, että aivan häntä kohti oli rullaportaissa lähestymässä pelokkaan oloinen ja taskulamppua käsissään kantanut nuori mies. Katjan havainnon mukaan Moskovan kaupungin liikennelaitoksen työntekijä, jonka Katja kerkesi pysäyttää voidakseen kysyä tätä asiaa, joka kuului näin Venäjästä suomeksi käännettynä. Anteeksi, mitä oikein on tapahtunut? Joku nainen jäi metrovaunun alle pienen koiransa kanssa ja samalla hetkellä tämän aseman sähköt menivät poikki. Selvä. Kiitoksia paljon tiedosta. Voikaa hyvin. Miksi muuten menette laiturin suuntaan? Poliisi aloittaa tutkimuksensa pian täällä. Olen vanhempi konstaapeli Suomen poliisissa. Siksi haluan nähdä, mitä on tapahtunut. Teidän ei pitäisi olla täällä siksikään, tai mitä minun tekemisenne minulle kuuluu. Hyvin hitaan askelin Katja saapui lopulta kylmältä tuolla hetkellä tuntuneen ja Moskovan punaisen torin lähellä sijaitsevan metroaseman laiturille, josta löytyi aika lailla ränsistyneen näköinen metrovaunu, joka näytti juuri siltä, että se oli viimeksi kokenut ulkonäköisen muutosta 1980-luvun puolella, toihin sanoen Neuvostoliiton päivinä. Ja sen alta näkyivät enemmän kuin selvästi kuolettavia iskuja saaneen naisen sekä kardigan rotuun kuuluvan mustavalkoisen koiran ruumiit. Ja vaikka Katja oli ehtinyt poliisin uralla jo monenlaista dramaattista ja vieläkin dramaattisempaa tapahtumaa nähdä, niin tuo näky oli jotain aivan poikkeuksellista. Missään muualla ei hän ollut nähnyt noin verisen näköistä tapahtumaa ja verijälkiä, joko ihmisen, koiran taikka sitten molempia sellaisia, hän näki vähän kaikkialla niin laiturin alueella kuin myös ihmisistä täysin tyhjentyneen metroaunujen jonon kohdalla seiniä ja ikkunoita myöten kännykästään löytyvän taskulampun valon avulla. Eipä ole tällaista minun kohdallani ennen tullut. Miten tässä on näin käynyt? Vastausta tuohon hänen kuuluvalla äänellään lausumansa kysymykseen ei Katja saanut ainakaan ihan heti, sillä juuri samaan aikaan hänen takaa kuului metroaseman rullaportaiden kohdalla todella voimakas miesääni, joka suorastaan huusi Katjalle näitä sanoja.
Hei, kuka sinä olet? Pysy paikallasi. Älä liiku. Näytä henkilöpaperisi. Heti. Minä olen konstaapeli Katja Kinnaslampi Suomen poliisista. Tässä ovat paperini. Saa lukea. Selvä. Minä olen kolleganne Mikhail Takhov Moskovan milisistä. Olette saapuneet mahdolliselle rikospaikkatutkinta-alueelle vailla hyvin perusteltua syytä. Ja kun olette ennen kaikkea vieraan valtion turvallisuusviranomainen, niin siksi teidät viedään erääseen Kremlissä sijaitsevaan KGB:n Moskovan haara-osaston monista kuulusteluhuoneista, eikä mitään vastalauseita. Nytten Katjan Moskovan loma sai todella hurjan käänteen. Vain hetki sitten hän oli uusia juhlakenkiä ostamassa ja muitakin mielenkiintoisia vaatteita hän oli löytänyt, kovin kalliin puoleisissa kenkä- ja muunlaisissakin vaatekaupoissa. Mutta pian hän löytäisi itsensä KGB:n mielenkiinnon kohteena, ja vieläpä Kremlin alueella hän sellaisista tilanteessa itsensä löytäisi. Eikä kyseessä ollut mikä tahansa rakennus Moskovan kaupungin keskustassa. Olihan tuossa osassa nykyistä Valko-Venäjän kakkoskaupunkia ollut vain 2 vuotta aiemmin Venäjän federaation nimisen valtion presidentin virka-asunto. Ja vaikka Katja oltiin Moskovan milisin kyydissä viemässä sellaiseen paikkaan, jossa oli menneen 100 vuoden aikana tapahtunut monia sellaisia asioita, jotka eivät kriittistä tarkastelua kestäneet, niin ei Katja aikonut vähästä eikä myöskään isommassa säikähtää. Rautaisena poliisityön ammattilaisena Katja, kun oli etenkin pääkopansa sisällä, kouluttanut itsensä kohtaamaan vaikka miten kuumottavan oloisia tapahtumia. Joo. Eikä aikaakaan, kun Katja löysi itsensä istumasta jokseenkin hämärästä kuin myös ränsistyneen näköisestä kuulusteluhuoneesta, jossa saattoi aistia hyvin vahvasti tuolloisen vielä uudenlaisen Valko-Venäjän lähihistorian menneisyyden kaiut, ennen kaikkea Neuvostoliiton aikaiset sellaiset, jotka olivat monesti olleet todella kovaotteisia tapahtumiltaan. Mutta varsinkin Venäjää sujuvasti puhuvana henkilönä Katja tiesi, mitä tuleman saattoi pitää, ja kun sitten hän kuuli hajotetulta näyttäneen kuulusteluoven avautuvan lopulta, niin Katja tokaisi hiljaa itsekseen näin. No niin, antaa tulla vaan. Ja hänen eteensä käveli selvästi ylpeän näköinen sekä mustiin housuihin ja valkoiseen kauluspaitaan pukeutunut kookas mies, joka iski heti kättelyssä ison nipun papereita vasten sen pöydän pintaa, jonka äärellä Katja alkaisi pian vastaamaan moneen kysymykseen ja toisiinkin, josta ensimmäinen kuului tähän tapaan. Hyvää iltaa. Minä olen Nikita Cholotov, mies, jolle kuulustelu KGB:n hyväksi on kuin toinen luonto. Teidät Katja Alisa Kinnaslampi, syntymäpaikka ja vuosi Suomen Vihti vuodesta 1965 löydettiin vailla perusteltua syytä mahdolliselta rikospaikkatutkinta-alueelta, joka on yhteiskunnan ylläpidon kannalta katsottuna hyvin tärkeää pitää hyvässä kunnossa. Minkä takia teitte niin? Näin suuren määrän ihmisiä pakenevan metroasemalta samaan aikaan ja päätin mennä katsomaan, että mistä on kyse poliisina, kun olen vannonut olevani valppaana, jos ihmisiä hädässä näin. Menitte vieläpä ulkomaan kansalaisina sellaiseen paikkaan, minkä toimivuus on siis erittäin tärkeä koko yhteiskunnan ylläpidon kannalta katsottuna, josta siis kuolleen naisen sekä uros koiraan ruumit löydettiin. Ettekö tienneet ennen tänne Valko-Venäjälle tuluanne, että miten vakavasti varsinkin näinä päivinä otamme tässä maassa yleisen turvallisuuden, kun vain parisen viikkoa sitten USA:ssa yli 3 000 ihmistä menehtyy terrori-iskujen sarjassa? Koitin olla varovainen, pahoittelen syvästi tekemäni virhettä. Olen suomalaisena käynyt todella monesti Suomen itänaapurissa jo Neuvostoliiton aikakautena ja tiedän siis hyvin millaisessa ympäristössä olen tässä ja nyt. Mutta voimakas velvollisuuden tuntoni ajoi minut sinne metroasemalle,
jonne minulla ei ulkomaalaisena turistina ollut mitään asiaa. Jetkinen, sanoitte äsken, että olette ylittäneet menesti Suomen itärajan, ja meidän välillä ei todellakaan kielimuuria ole, kuten olen jo tähän asti huomannut. Haluaisin tietää vielä enemmän teistä tämän työni kautta, kun olen monesti ennenkin useita mielenkiintoisia elämäntarinoita kuullut. Mikäs siinä? Voin hyvin teille kertoa, kun huomaan teidän luottavan minuun ja minä taas teihin, herra Cholotov. Taatusti hyvin monia kertomuksia työnsä kautta kuullut Nikita Cholotov sai nytten kuulla suomalaiselta kuulustelun kohteeltaan tiivisen pakettiin tiivistämänsä selostusta elämästään tuohon syksyn 2001 mennessä, johon oli kuulunut hyvin oleellisena osana aikuiseksi varttuminen Vihti-nimisen Suomen pääkaupungin Helsingin lähellä sijaitsevan kunnan alueella sikatilaa edelleen ylläpitävän Erkki-isän ja Leija-äidin, jonka sukua asui Katjan kertoman mukaan vielä 1930-luvulla nykyään Valko-Venäjään kuuluvilla alueilla keskimpänä tyttärenä heidän kaikkien kolmesta tyttärestään. Ja valmistuttuaan aikanaan Vihdin kirkonkylän lukiosta ylioppilaaksi Katja oli ottanut suunnan kohti Tampereen poliisiammattikorkeakoulua, jonka 3 vuotta kestäneen suorittamisen jälkeen hän oli ensiksi toiminut lapsuutensa maisemissa poliisina ja myöhemmin sitten naimisiin mentyään Niilo Nättilä-nimisen poliisimiehen kanssa. Hän siirtyi miehensä kotikaupungin Espoon poliisin palvelukseen. Ja kun Nikita sitten kyseli, että mistä hänen sujuva venäjän kielen osaamisensa oli oikein lähtöisin, niin jo kouluvuosinaan ala-asteella Katjalla oli syntynyt suuri kiinnostus venäjän kieltä kohtaan alkujen äitinsä perhetaustan lähihistorian vuoksi, ja kun vieläpä hänen setänsä, eli isänsä isoveli Rauno Kinnaslampi, oli toiminut 1970-luvulla Neuvostoliitossa Suomen Moskovan suurlähetystössä kaupankäynnin edistämisen tehtävissä, niin kuuluttuaan pikkutyttönä yhtä sun toista jännittävää setänsä kokemuksista Suomen itäisessä jättiläisnaapurissa alkoi Katja Venäjä jo tuolloin lukemaan, vaikkei sellaisen tekemistä moni hänen ystävänsä ymmärtänyt ollenkaan. Mielenkiintoista oli kuulla tuollaisia asioita teidän elämästä. Saanko muuten kysyä, että mainitsitte äsken aviomiehenne, niin miksei hän ole mukananne täällä Moskovassa? En toki epäile sitä, että te pärjäisi näillä mailla, te kun vieläpä Venäjää hyvin osaatte. Avioeroon liittomme päättyi 10 vuoden jälkeen muutama kuukausi ennen vuosituhannen vaihtumista. Ja syy oli lyhyesti sanoen meidän 2 erilleen kasvaminen. Mutta ei Niilo mikään läpensä huono mies ollut. Hän kun suostui viettämään aikanaan häämatkamme Pietarin lähellä sijaitsivilla Tierijoen uimarannoilla. Ja venäjän kielen hän minun kautta oppi ihan hyvin, jonka ohella tulimme jo pelkästään kollegoina toimien vailla suurempia ongelmia. Olen pahoillani siitä, että avioeron olette joutuneet kokemaan. Näin teidän valkovenäläisenä poliisikollegana voin todeta pitkän työuran kokemuksen rinta-äänellä, että olette poliisin ammattiin hyvin sitoutunut sellainen, ja vaikka poliisin ammatti aivan ennen kaikkea täällä Valko-Venäjällä on ammattina hyvin miesvaltainen sellainen, niin te ette ole lainkaan moksiskaan, vaan vahvan käsitykseni mukaan olette kuin yksi jätkistä poliisilaitoksella. Poika, tytöksi, on minua kutsuttu jo lapsena vanhempieni taholta, ja voin teille kertoa, että minulla ei ole ollut juurikaan koskaan kovinkaan paljon naispuolisia ystäviä, eikä tämän shoppailumatkani tekeminen yksinään ole minulle lainkaan hankala asia tehdä, kun muutenkin tykkään tehdä etenkin lomamatkoja yksinäni. No, mikäpä siinä, kukin tyylillään. Tunsin jo Minskissä asuessani teidänlaisia naispuolisia milisejä, ja jokainen heistä oli kuin yksi jätkistä kollegoideni keskuudessa. Te siis olette, herra Cholotov, lähtöisin Minskistä, olenhan oikeassa.
Haluatteko kertoa siitä, miten te olette nykyään te, siinä ja nyt? Harvoin olen tavannut pitkällä urallani yhtä mukavaa kuulusteltavaa kuin te, kollegani Katja Kidaslampi. Lyhyesti sanoen, olen KGB:n kuulustelija jo kolmannessa polvessa, sillä isäni isä Viktor istui nuorena vallankumouksellisena samoissa päättävissä pöydissä itsensä Leninin kanssa. Ja Minskin kaupungin seudulla hän KGB:tä palveli hyvin päättäväisenä miehenä, enkä aio todellakaan olla laiskempi työntekijä kuin hän, omaa Oleg-isääni tietenkään unohtamatta, joka jäi eläkkeelle tuossa parisen vuotta sitten KGB:n päämajassa Minskissä työskenneltyään usean vuoden ajan. No, olenkin huomannut tässä viime vuosina, että KGB on kasvanut turvallisuusorganisaationa aika lailla paljon, etenkin vuosituhannen vaihtumisen jälkeen, kun silloinhan, kun Valko-Venäjän laajeni valtiona pinta-alalta maailman suurimmaksi sellaiseksi. Puhutte kollegani Kinnaslampi erittäin vahvaa asiaa. Edellinen vuosikymmen oli etenkin täällä Moskovassa ja muuallakin silloisessa Venäjän federaatiossa todella suuren taloudellisen ja yhteiskunnallisen epävakauden aikaa, valtavista rikosluvuista puhumattakaan. Mutta kun sitten vain tuossa vähän aikaa sitten, vuosituhannen vaihteessa siis tapahtui Valko-Venäjän valtiollisen alueen laajentuminen aina Tyynemeren rannoille asti vailla yhdenkään laukauksen ampumista, niin silloinhan tämä Moskova, nykyinen kotikaupunkini, josta siirron Minskistä sain viime vuonna, ei enää minkään maan pääkaupunki ollutkaan, mutta oikein mainio kakkoskaupunki tällä nykyiselle Valko-Venäjän tasavallalle Moskova on nytten jalkojemme alla, jonka kaduille KGB on paluun tehnyt on vähän vajaan 10 vuoden poissaolon jälkeen. Olen vannonut olevani vakaumuksellinen työni harjoittaja, joka solullani pinta-alalta maailman suurimman valtion turvallisuuden hyväksi, etenkin nytten, kun tässä kuussa on Yhdysvalloissa todella kauheita tapahtunut ja koko Valko-Venäjän maassa on turvallisuusasioihin keskitytty hyvin vahvoin ottein. Yhdysvallat kautta USA, nykyään maamme vastarannalla sijaitsee, kuten hyvin tiedätte. Valko-Venäjästä on todellakin laajentumisestaan lähtien tullut todella vahva maa monen asian kohdalla. Olen sen itsekin huomannut esimerkiksi viime vuoden Sydneyn kesäolympialaisia katsoessani. Valko-Venäjä voitti yli 100 mitalia ollen pelkästään kisaisäntä Australia selkeästi menestyneempi osallistujamaa. Olin aika lailla yllättynyt, kun niin lyhyessä ajassa Venäjän federaatio hävisi olemassaolosta ja samalla Valko-Venäjän tasavalta laajeni pinta-alaltaan maailman suurimmaksi valtioksi lähes yhtä nopeassa tahdissa. Mutta onhan sitä ennenkin Suomen itärajan toisella puolella valtion nimi ja rakenne muuttunut. Venäjän kieltä osaavana ihmisenä tiedätte varmaankin varsin hyvin sen, että vuonna 1901 olemassa oli Venäjän keisarikunta niminen maa pääkaupunkina Pietari. Vuonna 1921 Venäjän keisarikunnan tilalla oli Neuvosto-Venäjä pääkaupunkina Moskova. Ja 20 vuotta myöhemmin vuodesta 1941 suuren isänmaallisen sodan syttyessä Moskova oli pääkaupunkina Neuvostoliitto nimiselle valtiolle. Sitten kerrassaan sekasortoisen vuodesta 1991 lopulla Neuvostoliiton ja samalla Moskovan alueella oli olemassa Venäjän federaatio nimellä tunnettu epäonnistuneen valtion synonyymi, mutta nytten siis vuonna 2001 ympärillämme on kerrassaan voimakas Valko-Venäjän tasavalta, joka vielä pari vuotta sitten oli vain pienoinen ja suurvaltojen ylenkatsoma sisämaavaltio, mutta nytten olen todellisen Valko-Venäjä-nimisen suurvallan palveluksessa, ja työmotivaatiota minusta löytyy vaikka muille jaettavaksi. Näin Valko-Venäjän rajanaapurin poliisissa toimivana viranomaisena voin todeta teille, herra Cholotov, että tähän asti ainakin Suomen ja
Nykyisen erittäin suuren Valko-Venäjän väliset suhteet poliisilaitosten välillä ovat olleet nähdäkseni oikein hyvät, ja toivon ainakin itse, että Suomen nykyinen itäraja voisi olla rauhanraja, jollaisena se pysyi pääosin toisen maailmansodan jälkeisinä vuosikymmeninä. No. Ette ole minulle kuin pelkkää asiaa puhuneet. Arvostan sitä todella paljon, ollega hyvä. Suomella oli äsken mainitsemanne sodan jälkeen yleensä hyvät välit tänne Moskovan suuntaan, ja eiköhän sama asian tila jatku myös Minskin suuntaan näinä päivinä. Tosin on tärkeää muistaa, että elämme jatkuvasti muuttuvassa maailmassa, jossa voidaan ihan hyvin muuttaa vaikkapa matkustajalentokoneita joukkotuhoaseiksi aivan tuosta vaan. Enkä halua näin KGB-miehenä olla osallisena sellaisessa tilanteessa, joka voisi vahingoittaa vaikkapa maittemme välisiä suhteita. Voittehan taata sen omalla kohdallanne. Olen niitä ihmisiä, joiden mielenlaatuun ei lupausten pettäminen kuulu, oli sitten kotiseudullani Espoossa taikka ulkomailla. Mitä nyt minulle tapahtuu seuraavaksi? Meillä on mennyt jo paljon aikaa tässä huoneessa. Saatte vain sanallisen huomautuksen ajattelemattomasta toiminnastanne, eli olette vapaita lähtemään. Oli kerrassaan mahtava jutella kanssasi, kun monesti joudun kuulustelun aikana tekemään muutakin kuin vain puhumaan asiaa halki. Selvä. Kiitoksia tästä mukavasta keskusteluhetkestä, joka ei niinkään kuulustelulla tuntunutkaan. Voitteko tosin auttaa minut ulos täältä, kun en todellakaan ole täällä ennen käynyt, enkä kovin mielellään tänne uudestaan tulisi. Ja kuten varmaan huomaatte, täällä Moskovassa ostamani vaatteet joutuivat täällä Kremlissä ties minne, enkä halua hukata ostoksini KGB:n haltuun. Voitte luottaa minuun, kuten tähänkin asti. KGB:llä ei ole tapana kalliita vaateostoksia hukata kadoksiin, mutta joidenkin ihmisten kohdalla on kömmähdyksiä tapahtunut. Pasiba. Tuo mies ei ollut mikään prinssi uljas käytöksensä puolesta. Taattu KGB:n kasvatti todellakin. Nikita Zolotovin kuulen ei Katja tuota lausetta lausunut millään kielellä. Rautainen poliisityön harjoittaja kuin myös Venäjän tuntija hän oli. Ja harvoin Katja oli ollut yhtä mielissään saadessaan takaisin kovalla vaivalla ostamansa asusteet muovisia ostoskasseja myöten KGB:n monella tapaa hyytävän Moskovan haarat-osaston sisätiloissa. Mutta jos Katja kuvitteli, että piakko hän pääsisi nukkumaan taatusti ansaittuja yöunia, niin väärässä hän oli, siis melkoisen väärässä, saapuessaan takaisin Punaisen torin laitamille, jolloin Katja näki samalla hänelle aikas lailla tutun suomalaisen turistin liikkeellä kovin epätavallisin tavoin ja samalla toisella todella dramaattisen asian tuon saman syksyisen päivän aikana. No niin, nyt ollaan taas ihmisten ilmoilla. Ja vaikka nytten on jo onkin aika lailla viileää, niin hyvältä tämä keli tuntuu, kun niin hämärissä olosuhteissa olin äsken pitkiä aikoja vailla raikasta ulkoilmaa. Oikein mukavalta täällä Punaisella torilla näyttää tässä hetkessä, täytyy se todeta. Hetkinen, tuolla näyttää kulkevan erään ostoskeskuksen lähellä todella tuttu mies. Jere-serkku se on. Hän kävelee kohti jotain ladamerkkistä autoa ja... Mitä ihmettä? Aivan kaamia räjähdys. Lada räjähti tuuskan nouskaksi useampaan kertaan. Onhan rakas serkkuni kunnossa. Täytyy mennä katsomaan. Jere! Jere! Katja tässä! Sattuuko sinun ollenkaan? Hyvin minä voin. Tässähän minä pystyssä seison edelleen. Mitäs sinä täällä teet? Kylläpä maailma on pieni, kun serkkuseeni törmään näin suuressa kaupungissa kuin Moskova. Oikein hyvä kuulla tuolaista ja nähdäkin.
Mutta miten ihmeessä sinä olet täällä ja onko tuolla äsken räjähtäneellä ladalla jotain tekemistä sinun kanssasi? Todellakin on, kun minä ostin tuon viipurista tuossa pari päivää sitten. Nyt en ihan ymmärrä. Voitko selventää? Kiitos. Äskeinen suomeksi, jos saisin. Mä päätin sinun lailla tehdä lomamatkaa tänne nykyiselle Valko-Venäjälle parin kaverini, jotka tuolta ulos ostoskeskuksesta kauppakassit käsissään tulevatkin oikein sopivasti kanssa näin syksyn päivinä. Ja jännän Extreme-vaihteen päätimme laittaa päälle ostamalla vuokra-auton reissuamme varten, jolla sitten ajallisimme Moskovaan päin. Löysimme ihan internetistä erään viipurilaisen vuokra-autojen myyjän, jonka kanssa sovimme kaupoista tehtyämme ensiksi junamatkaa kotiseudulta ne Kirkkonummelta aina Viipuriin asti. Okei, näköjään huonot kapat tuli tehtyä, kun tuo lada Stalinin aikaan varmaan kyhätty sellainen räjähtäen hajosi tuossa hetki sitten oikein useampaan kertaan. No, ennenkin olet säätänyt kaikenlaista erikoista elämäsi aikana. Sen hyvin serkkunasi tiedän. Nytten suosittelen teille kaikille matkalaisille, että palaatte kotiin Suomeen joko lentäen taikka sitten junalla kulkien. Näillä leveysasteilla, kun ei vuokra-autolla ole kovin helppoa kulkea turistin ominaisuudessa. Ja etenkin sinulle, Jere Serkkuseni, sanon, että kannattaa olla jatkossa tarkempi autokauppia tehdessä, ohti sitten autua mistä päin maailmaa tahansa. Katja-serkku puhuu pelkkää asiaa, kuten yleensä. Älä turhaan huolehdi minun ja kavereideni pärjäämisestä, ainakin ihan inhimillisen asuinpaikan, siis hotellin, olemme täältä Moskovasta löytäneet. Ai niin, mistä muuten sinä tulit juuri näihin osiin Moskovaa ja vieläpä tähän aikaan illasta? Suoraan sanoen olen kokenut tänään niin hurjia juttuja sinun äsken kokemasi näkemisen ohella, että kerron siitä myöhemmin, vaikkapa silloin, kun tulen käymään luonasi Kirkkonummella tuossa loppuvuoden aikana. Mutta sen sanon sinulle, että tänään olen nähnyt hyvinkin läheltä, kuinka paljon tämä todella lyhyessä ajassa asiat näissä osissa itäistä Eurooppaa ovat muuttuneet, enkä puhu ostosten tekemisen helpottumisesta. Selvä, selvä. Saa kertoa sitten, kun minun luo länsiväylän läheisyyteen tulet. Pidä itsesi kunnossa, tai oikeastaan ennenkin sinä olet täällä päin niin tehnyt. Nähdään silloin siis, serkku hyvä. Kun sitten Katja oli päässyt vihdoin ja viimein hotellihuoneeseensa, joka löytyi aivan Moskovan ydinkeskustasta, siis vasta loistohotellista, ja josta näkyi Moskovan suurkaupunkia, josta oli tullut hyvinkin lyhyessä ajassa pelkkä Valko-Venäjän kakkoskaupunki, ollut on vielä vuosi pari sitten Venäjän federaation nimisen maan pääkaupunki. Aika lailla laajassa mitassa pinta-alansa puolesta Katjan näkökulmasta katsottuna hän siis Moskovaa näki omasta hotellihuoneestaan, ja nähtyään ja koettuaan vain yhden päivän aikana todella paljon, todella lyhyessä ajassa, Katja koki, että nyt jos koskaan oli levon aika, jonka toteuttamisen ohella televisiosta uutisia alkoi hän katsella huoneessa sängyllä maaten, eikä aikaakaan, kun Valko-Venäjän tarkasti valvotun yleisradioyhtiön BTRC:n pääuutiskanavan Belarus 1:n venäjän kieliset iltauutiset alkoivat pyöriä kuvaputki television ruudulla, ja heti kättelyssä Katja kuuli näitä lauseita ollen samaan aikaan melkein puoliunen tilassa. Tämä päivä on ollut kerrassaan sekava tasavaltamme kakkoskaupungissa Moskovassa. Ensiksi alkuillan tunteina Punaisen torin läheisyydessä sijaitsevalla metroasemalla menetettiin sähköt useaksi 10 minuutiksi sähköjohtojen yllättävän katkeamisen johdosta, ja aivan samalla hetkellä läpeensä huolimatta nuori nainen liikkui koiransa kanssa metron alle, joka aiheutti suurta sekasortua ja kauhua metroaseman alueella. Lisäksi muutamaa tuntia myöhemmin Suomesta saapuneiden miespuolisten turistien joukkion
vuokraama ladamerkkinä auto räjähti useaan kertaan vakavan moottorivian vuoksi, mutta tuossa tapauksessa henkilövahingolta vältyttiin. Vaikken tänään kovinkaan myönteisiä asioita kokenut, niin jatkossakin aion tässä kyseisessä Valko-Venäjän tasavallassa pinta-alaltaan maailman suurimmassa maassa vierailla, mutta nenääni en aio jatkossa työntää sinne, minne minun ei pitäisi etenkään ulkomaalaisena poliisina niin tehdä. Kinnaslammen maanmainion sukuun kuulun, eikä meillä Kinnaslammeilla ole pienistä eikä suuristakaan käänteistä tapana hätkähtää, vaikka itsensä KGB:n kuulusteluun siitä johtuen joutuisin. Noin siis Katja Alisa Kinnaslampi, Espoon kaupungin poliisilaitoksen vanhempi konstaapeli ja Vihdin kunnan vakaa kasvatti, ajatteli, kun ennen kuin vaipui uneen taatusti unohtumattoman lomapäivän päätteeksi. Ennenkin hän oli sitä sun tätä kokenut Suomen itärajan toisella puolen, mutta tuona päivänä hän oli joutunut sellaisiin käänteisiin, jotka olivat melkein kuin jostain jännitysromaanista. Mutta sitähän sanotaan, että joskus totuus on tarua ihmeellisempää. Mutta kuulemmeko joskus toisten lisää tuon monesti itäänpäin katsovan naispoliisin edesottamuksista? Se on hyvinkin mahdollista, sillä hän kuuluu vihtiläislähtöisen Kinnaslammen sukuun, jonka historiasta löytyy vaikka kuinka ja paljon tutkittavaa ja pohdittavaa. Näin uusin Kinnaslampi kuunnelmini sarja jatkoa sai oikein mainion tarinan, jonka tapaista olisi mielenkiintoista työstää kasan toistamiseenkin, mutta sen sanon jo tässä vaiheessa, että seuraava osa, numero 27, tulee sijoittumaan aivan toiselle puolelle maapalloa. Ja vaikka tuolloin siis Katja Kinnaslampi ei silloin naispääosassa olekaan, niin kuten jo aiemmin osittain sanottiin, sellaista mahdollisuutta ei pidä poissulkia ollenkaan, että vaikkapa tuohon hyvinkin toisenlaiseen Valko-Venäjän maahan palataan jonkin osasen äärellä. Ensi viikolla sitten sisältörikkaita tuotoksia, usein työstävänä tubettajan planttuna jatkan samalla tutulla linjallani, kuten aiemminkin olen, joten olkaa ihmeessä silloinkin mukana menossa. Monet kiitokset kaikille teille mukana olostanne ja tubetellaan oikein kivasti lisää näin loppuvuoden 2021 aikana. Moikka moi vielä kerran moi teille jokaiselle teistä ja pitäkää itsenne kunnossa ja lämpiminä.